Tervehdys, minä olen herra Monoton ja tänään jatketaan mini moottorfeissiä vähemmän yllättäen nykyään. Elikäs viimeksi katteltiin, tarvittiin pelata Mumbai, mutta se meni muuten aivan loistavasti verrattuna siihen aikaisempaan pistemäärään, joten sitten täällä oli joku, oliko se Varso, kyllä siinä on. Hetkinen, pelattaisiko tolla muuten välillä, jos, mä luulen, että toi on alhaisin pistemäärä, juu. Alle 1000 pistettä, eli otetaan nyt kaikkiin, yritetään saada kaikkiin yli 1000 pistettä ja mennään sillä sitten eteenpäin. Joten pelataan Varsova uudestaan. Ja. Ei kai siinä mitään, kun pelataan. Niin joo, ei tässä ole mitään erikoissääntöjä, aivan. Mä rupesin jo, hetkinen, oliko viimeksi weekly vai mitä, kun Ei kun niin, Mumbai pelattiin viimeksi, mutta tuo julkaisujärjestys näillä jaksoilla on ollut vähän hassu nyt viime aikoina. Siellä on tullut jaksoa, oliko 58 tuli ennen 57 vai 57 ennen 56 ja sen sellaisia, koska. Viiklit nyt tietenkin pitää, olisi niin kuin kiva saada pihalle sillain samalla viikolla, kun ne on pelattu. Ja sillä lailla, että siinä on niin kuin periaatteessa vielä aikaa, että jos joku katsoo sen weekly-videon, niin sitten voi mennä itsekin pelaamaan sitä weeklyä sinne. Ja toi on muuten aika huonosti tehty risteys. Mä luulen, että toi oli parempi setti. Ai! Se kävi niin kuin tollain. Mä en tiennyt, että toi on... Eikö niin? Tietysti joo. Miksi ei olisi mahdollista tossa tilanteessa? Kun. Yleensähän ne ei poistu noin. Olisiko toi muuten? Oho. Tuolla olisi yksi silta, että voisi vetää ton tuossa suoraan tonne. Mut niin, mitä olin sanomassa poistuvista teistä. Kun joo. Yleensähän siihen jää se haamutie, kunnes kaikki noi autot on kulkenut, jotka käyttää sitä reittiä, mutta kun tänne oli tehty jo toinen toimiva reitti, niin se alkoikin poistua tuolta päästä tollain noin pikkuhiljaa. Ja sen täytyy tehdä U-käännös siellä lopussa. Toi muuten täyttyy aika... On tää täysillä jo. Täyttyy aika vauhdilla toi yksi. Mitäs jos tehtäisiin sillä, että nyt otetaan se silta. Ja nyt korjataan tää hommeli tästä. Näin. Noin. Ja toi. Ja tonne tulee lisää. Oho. Hyvä. Ja tää liikenneympärä jäi nyt tuossa ihan turhaksi. Mutta voidaan siihen jättää toistaiseksi. Tiedän vaikka, tähän tulisi jotain sotkua, joka tarvitsisi tästä myöhemmin. Ai vitsi. Vähän kuumaa vielä. Vai hetkinen. Mitäs kaksi liikennevaloa vaan käyttämättä? Sillat on nyt käytetty. Okei. On muuten... Tämähän on ihan paskaa. Tarvis päästä tota siltaa pitkin periaatteessa. Joten... Kai tähän on vedettävä sitten joku tämmönen. Viritys. Jos nää tulee täältä, nyt ne pääsee tonne ja sitten tosta. Noin. Ai voi. Jos olisi yksi ylimääräinen silta, niin näitä voisi siirtää vähän tänne päin ja vetää tosta. Ja sitten noi oranssit tosta niin kuin pyörähtäisi tonne. Niin ainoastaan nämä vihreät ja violetit menisi tässä kohtaa sekaisin sitten. Jossain tässä kohtaa. No, mutta yhtä siltaa odotellessa. Jaha. Hetkinen muuten. Hei motari. Ehkä tää pitäisi laittaa noin.
Jaa. Okei, itse asiassa toi muuten voi olla aika hyvä. Nää kaksi ehkä pystyy hoitaan tuo. Ainakin jonkin aikaa yksinään. Mutta. Se ei nyt mitään hätää sinällään, annetaan vaan asioiden mennä tälläin. Tällä kun ne onkin. Oho, minä mun hiiri katossa? Tossa. Noin. Nyt on jotenkin... Okei, nyt ainakin. Toi voidaan poistaa. Aha. Niin, ja heti kun... poistin sen, niin sitten tulikin tää tilanne, että sitä tarvitaan. Silta, okei. Oho. Oho. Just. Onko muuten ihan Pearl Seastä? Jos tehdään tosta vaan tommonen perusristeys. Oikeastaan noin. Oho. Joo. Toi onkin sen verran pitkä matka, että otetaan se oho, motori käyttöön. Noin. Ja mikä meillä oli? 900 jotain se tulos, mikä pitäisi päihittää, mutta... Oho. Tässä on jo vähän ruuhkaa. Mut nyt... Vähitellen alkaa tuntua siltä, että tämä kenttä taisi olla oikeasti niin kuin aika vaikea. Ei vitsi. Onko mitään, millä voisi... yksi silta olisi. Yksi silta. Tosta jos vetää suoran reitin tonne. Toimiskohan se muuten, jos täältä vetää kans? Ei, loppuu tiepätkät. Missä voisi säästellä? Otetaan tosta vähän. Jos tekee näin. Ei. Ei vitsi, yksi pätkä vielä. Mistä leikataan? Otetaan tuolta. Motorway. Itse asiassa toi muuten voisi olla aika hyvä. Jos noin harmaa poistetaan tuosta keskisillalta, niin... tässä ei pitäisi olla mitään hätää. Noin. Tai no, ehkä siinä voi olla pientä hätää, mutta... katsotaan, miten tää lähtee pyöriin nyt, kun suurin osa talleista on tuon alhaalla noista harmaista. Ei kun muuten ei... No itse asiassa tää on vaan jatketta tolle edelliselle... kettuilulle, että... Eiks niin, motari olisi muuten käytettävissä. Ne kuormittaa tätä liikenneympyrää tossa lähinnä. Katsotaan, miten se lähtisi pyörimään. Niin joo, näkin muuten... Nämä on kaikki yhteydessä toisiinsa, niin täällä voi tulla taas semmosia pitkiä, tyhmiä matkoja. Oho. Joo. Mä luulen, että on vähän parempi niin kuin kehittää jotain. Tommosta. Me tarvitsis tienpätkiä tälle vihreällekin keksiä jostain. Ok.
Okei, tää on aika jännää. Olisiko tossa tienpätkä? Olis. Sitten vie yksi tienpätkä jostain. Hei, tässä on muuten ihan turhia näitä. Noin. Näin nyt palvelee sitten kumpaakin vihreitä ja toivotaan parasta. Itse asiassa muuten ykkösmotarista voisi tulla kohta pian turhaa, jos toi saadaan toimii. Ja toi oli muuten hieman ikävä veto. Ai, nyt toi harmaa ilmestyi tuonne ylös. Okei, eli vedetään kolmas motori sitten tonne päin. Joo, ei ihme, että tässä oli alhaiset pisteet silloin aikaisemmin ja varmaan on tämän jälkeenkin. Vähän alkaa tuntua siltä. Mites täällä nyt kaikilla menee? Tota noin. Ei yhtään siltaa ja toi nyt sen verran ikävässä paikassa, että muuten tämähän on vähän huonompi juttu. Niin ja kun tää silta laitettiin ratkoon tää harmaitten onkelma. Niitä ei oikein voi laittaa tohon. Tuo on ihan liikaa autoja jo nyt. Hitto. Britke. Ai ja nyt heitetään tommonen vielä siihen. Okei. Vai pitäisikö tuon itse asiassa mennä tosta? Oho, se poistuu. Niin kuin se ei ollut onneksi käytössä tällä hetkellä. Vai kaksi vihreä tallia vaan tuolla, ne ei pysty kyllä palvelemaan kahta kerrallaan. Mutta tehdään semmonen juttu, että kuinka tyhmää tää on? Oho, setspahunas kivasti. Jos laitetaan tuolta kaksi vihreätä tallia. Hei, toi jäi ilman tietä. No niin. Ehkä tämmönen ratkaisu voi toimia. Katsotaan. Pistemäärä on yhä aika alhainen ja täällä on niinku todella tämmöstä todella kiireisen olosta. Eli. Hetkinen. Toi liikenneympyrän seutu on vähän, erityisesti tää risteys on vähän huono. Se tulee tuplaristeys ja noi näyttäisi hidasteleva. Häh? Ai jaa, joo. Mikähän ääni toi oli? Mä luulin jo, että niinku jää toi viikko kokonaan välistä, ettei saa tota mitään ekstraa. Mitäkö tähän laittaa toinen liikenneympyrä? Olisiko vähän vähän liikaa jo sitten. Miten tässä muuten kuljetaan?
Noi kulkee niin kuin kahteen. Ja sitten nämä päästään täältä läpitte. Joo. Joo. Tälle pitäisi kyllä tehdä jotain. Mutta en mä tiedä, saako sitä niinku... Oho. Paljon tehokkaampaa. Nyt noin joutuu menemään ton yhden pihan läpi tonne, mutta... Ei se varmaan hirveästi haittaa. Okei. Hei, toi harmaa on vähän tuolla oikealla, niin... Ei välttämättä ihan hyvä. Mutta nyt näyttää liikenne oikeastaan aika sujuvalta. Motorway vai silta? No motorway on aina parempi, mutta siltojakin voisi tässä kentässä aika paljon tarvita. Aha. No se oli mielenkiintoinen. Tai yksi talli voi riittää peräti joksikin aikaa. Laitetaan tosta toinen talli varmuuden vuoksi. Niin... Okei. Täällä olisi vihreitä. Mun nythän tää sujuu oikein hyvin. Uskaltaako sanoa ääneen? Joo, toi saa itse asiassa ollakin tossa. Siis aika sujuvalta näyttää kyllä nyt. No niin, ja nyt tuli se 1000 rippiä, mikä oli pääasiallinen tavoite. Okei. Tossa on pientä hidastelua näkyvissä, mutta... Mutta ei mitään kriittistä. Hei, toi muuten, toi harmaa alkaa oleen turhan kiireinen. Jos tehdään sille jotain. Tällä ennaltaehkäisevästi tehdään tämmönen temppu. Poistetaan noi tiet kokonaan käytöstä. Sitten vaan nää pyöräytetään uusiksi tohon. Mites toi vihreät nytten, toi päivitty tuolla? Noin. Tehdään pieniä muutoksia vaan tähän. Toi harmaa nyt muuten... Se jostain syystä on nytten tosi kiireisenä. Okei, hyvä. Toi spahvanas täydelliseen paikkaan toi vihreä tuo. No niin, nyt se muuten varmaan... Silta, joo. Nyt tää ilmeisesti vähän rauhoittu tää homma. Toi uusi motori toimii loistavasti. Toi päivitty. Okei, elikkä... Noi vihreät on nyt varmaan... jäämässä vähän huonoon paikkaan, en tiedä. No tuolla on 3 tallia, ne hoitaa pääasiallisesti varmaan tota, ja tuolta tulee 4 tallia, niin tämän pitäisi olla ihan ok. Hei, pystyykö ton muuten vetämään tosta? Noin. Se ei yhdisty tuohon motariin ollenkaan, se menee sen ali. Vaikka se ei näytä siltä näköjään, niin auto niin kuin menee tosta vaan päältä. Mutta kuten näkyy... Ei kun...
Toiseen suuntaan se muuten toimii. Mutta se on pieni grafiikkapuki. Joo. Roundabout. Otetaan silta, niitä on aika vähän. Aika vähän. Hetkinen muuten, noin vihreät alkaa nyt. Nyt ne alkoi ottaa vähän itteensä. Jos vähän pyöritellään näitä uusiin asentoihin, niin tossa saadaan lisää vihreitä tonne. Mutta tämähän menee jo aivan loistavasti verrattuna aikaisempaan tulokseen. Harmaat alkaa muuten vähän tuo ylhäällä. Olen tiukilla ja hei, loistavaa, tänne tuli tää vihreä. Onko muuten paljon, tienpätkiä on tosi paljon käyttämättä. Niin voi tehdä tonne asti tommosen. Okei, tää oranssi. Motorway, yes. Nyt voitaisiin tehdä semmosia kivoja temppuja meinaa. No en mä tiedä kuinka kivoja, mutta otetaan vitosmotari ja poistetaan tää liikenne kokonaan tästä rasittamasta muita. Tosin, oho, tuo muuten todellista ruuhkaa jo. Voi hitto. Mut onneksi se liikenne vähenee nytten tolla alueella. Kunhan noi saa vaan homma haltuun jollain tavalla. Ja tuolta muuten vois... Ei hemmetti. Okei. Toi voisi ottaa tuolta. Hetkinen. Ihan kuin jotain olisi unohtunut. Mut katsotaan. Tuossa on jokin mielestä... Jaa, toikin alkoi olla. 2000 trippiä Varsovassa saavutus tuli. Vedetään vaikka liikenneympyrä tohon, kun täällä näkyy epäilyttävää ajamista, niin itse asiassa toi oli muuten huono kohta vetää liikenneympyrä. Ehkä. Mä en tiedä, saako tähän liikenneympyrää enää. Ei saa. Tais pitänyt joskus silloin rakentaa muinoin. Mut joo, tää onkin kusessa yllättäen täällä. Yrittäkää nyt, yrittäkää. Pritke roundabout. Okei. Okay. Tosta tommonen pikareitti tonne kanssa. Yksi katastrofi vältettiin, mutta täällä on nyt useita muitakin näköjään. Hei, miksi täällä muuten tehdään näin typeriä juttuja? Eiks tosta voi vetää suoran linjan tonne? Ei ihan. Joo, kun niiden tarvii päästä myös tohon. Niin toi ei oikeastaan ratkaise mitään. Ja tähän ei saattaa kivasti liikenneympyrää. Joo. Eli se vaan siirtää nyt ruuhkat tonne toiseen pisteeseen. No, mutta toisaalta sekin voi olla ihan ok. Aha, ylhäällä harmaat.
Voisiko sitä helpottaa tällä liikenneympyrällä? Kun siinä on toi motarin pää, niin... Nyt ei kannata ruveta sitä tekemään, että poistaa ton motarin, koska tää... Se on instant häviö melkein. Siltoja olisi yksi kappale. Mitä jos? Ei kun nämä yhdistyy muuten kaikki toisiinsa, että ollaan ikävästi sieltä sun täältä, niin mä meinasin, että tästä vetäisi sillan suoraan keltaisille. Niin niitten ei taisi kulkea tota kohtaa. No itse asiassa. Tehdään tämmönen jekku. Se muuten itse asiassa on aika jekutus, koska täällä onkin vihreitä talleja, mitä mä en huomannut äsken. Niin niitten tarvitsisi kulkea tosta. No. Joo, mutta se ei ole tärkeetä itse asiassa toi... Jaa, toikin. Nää alkaa muuten itse asiassa kaikki olen aika... huonosti tuo ylhäällä. Nyt tarvis olla niinku modaria. Ja se liikenneympyrä olisi niin mahtava, mut kun ei sitä enää voi rakentaa. Ei voi enää rakentaa. Hetkinen, mitäs toi vitosmotari? Se alkaa tosta pisteestä. Vitsi, täällä on kauheeta sotkua. Mut hei, miksei toi oo käy... Ai tossa, älkää sinne motarille menkö. Kun. Mitä jos vois poistaa täältä? Ei tosin mitään apua. Tätä voisi selkeyttää, mutta ei silloin hirveätä merkitystä. On yksi silta käytettävissä. Jos sen pystyisi vetämään täältä... Ai niin, tuossa on toi. Täältä... tänne. Oho. Niin toi yksi talli pääsisi tosta ajaan tohon sotkuun, mutta ei se... Ei se auta varmaan hirveästi. Peli on päättymässä, niin katsotaan, mitä voidaan tehdä. Jos vedetään kutosmotari tosta tonne. Niin kuin toi harmaat on. Ei, mutta harmaiden onkelma on yhteisesti noitten kanssa, koska ne aiheuttaa ruuhkaa noin muut autot. Vitsi. Ei! Se poisti sen vitun motari. Eli hävitty on. Mun piti poistaa toi pikkunen pätkä tosta, ettei tulisi ruuhkaa. Joo. Ja nyt se motari ei ole käytettävissä, ei voi rakentaa uudelleen sitä millään tavalla, niin jei. Kiva. Ja harmaille ei ole varareittiä milläkään laista. Noin, nyt ne loppu. Mutta olisi varmaan kyllä ilman totakin pikkumokaa, niin päättynyt tohon. Ehkä.
Mutta se meni aivan loistavasti. Meille about kolminkertainen tulos, että nice. Mikä tää? Saako näistä mitään tietoja? Saa. Unlimited bridges. No motorways are offered. Okei. Okay. Eli loputtavat sillat, mutta ei motareita tossa kentässä, niin mielenkiintoista. 150 road tilesia eikä saa lisää. Paljonkaan niitä käytetään tuossa? Se voi olla yllättävän suuri määrä, mitä tuossakin pelissä käytettiin. Aha. Ja siltä menee tupla määrä tietä. Ja se ei yhdistettynä tuohon ekaan, niin okei. Okay. Tää on ihan hemmetin vaikea sitten. Ja only one choice of upgrades offered. Selvä. Top 25, okei. Okay. Elikkä hyvä, hyvä. Se meni varsin hyvin. Mitäs seuraavaan jaksoon? Oho, klikkasin vahinkosa jonnekin. Olisikohan surihki uudestaan? Vai pitäisikö heittää viikon haaste sitten? Mitäs tällä viikolla on? Houses and destinations can appear anywhere. Anywhere. For traffic tunnel vision. Tunnels do not require road tiles. Okei. Okay. Niin se on Rio de Janeiro. Sitä kenttää ei niinku mitään hajoa, mikä se on. Mut joo, hei, otetaan. Siinä oli päivän Mini Motorways-jakso ja katsotaan, pelataan Weekly Challengea varmaan seuraavaksi. Ja todennäköisesti Weekly Challenge julkaistaan ennen tätä videoa. Menee taas eri järjestykseen. Mutta ei se mitään. Katsotaan, miten menee. Kiitoksia katselemisesta ja se on myöhemmin.